Tässä meillä on suklaapuuroa. Tätähän tuli joskus, tai joutui joskus päiväkodissa syömään, ja minähän siitä tykännyt yhtään. Mutta nyt näin vuosikymmenen jälkeen ajattelin, että voisi maistella tätä tällä kertaa kokkikartanon suklaapuuroa. Pehmeän suklainen maku siinä lukee. Tästä vaan auki. Hyi. En ole tätä syönyt sitten päiväkotiaikojen. Eikä kovin innostavalta näytä tämä, vaikka makuunsa kullakin kai. Siis kuka oikeasti laittaa suklaata puuroa? Hyi. No. Niin, tämähän on nytten kylmää tämä suklaapuuro tässä. Sitähän voisi kai lämmittääkin. No, maistellaanpas nytten kylmänä tuosta. Hitto, mikä maku. Tuommoista puuroa suklaasta. Mitä sitä sisältää? Maitoa, kermaa, vettä, sokeria, mannasuurimoa, vehnää, kaakaota, jodioita, suolaa, rypsiöljyä, aromia, vanilja-aromia. No niin, nyt on paskassa tuokin. Ja sitten seuraavaksi sitä maistellaan myös lämmitettynä. Onko se vielä pahempaa lämmitettynä? Se selviää. Puuro mikroon. Laitetaan tuo mikrokupukin tuohon. Ja sitten 2-3 minuuttia täydellä teholla. Mitähän tuohon nyt laittaisi? Olisiko se 2 minuuttia sitten? Siellä se paska, tai siis puuro, lämpiää mikrossa pikkuhiljaa. Tässä malttamattomana nyt odotellaan, että päästään maistamaan lämmintä suklaapuuroa. Jännittää. Yes. Puuro on valmista. Ai perhana, että oli kuuma tuo. Ei! Sinne meni se. Olipas se kuuma. Totta kai. Tämäkin on varmaan lämmintä tämä, voi vittiä, minkälaista. No, mennäänpä maistelemaan sitten tästä. Ja nyt sitten maistellaan tätä ohjeiden mukaan lämmitettyä suklaapuuroa. Onpas siinä nahkean näköinen pinta. No niin, siellä on vähän vaaleamman näköistä suklaapuuroa siellä alla. Miltähän tämä ripuli puuro suklaapuuro nyt maistuu, kun sitä on oikeaoppisesti lämmitetty tuolla mikrossa. Lämpimänähän tätä tarjoiltiin silloin aikoinaan siellä päiväkodissakin. Oi vitsi, onpas se kuuma tuo. Onkohan nyt vielä vähän liiankin kuumaa tässä vaiheessa tää. Pitää varovasti maistella, että se on liian kuumaa. Se nyt meni liian kuumaksi se perhanan puuro sittenkin. Joten nyt täytyy sitten odotella puuron jäähtymistä hieman hetki. Laitetaanpas ihan oikealle lautaselle tämä puuroni. Jäähtyy nopeammin ja näyttääkin paremmalta sitten tämä annos, kun se on ihan oikealla lautasella, eikä tämmöisessä sukkaisessa muovikulhossa. No sitä riittää ja riittää sitä
puuroa tuolla. Jos sieltä nyt nämä enimmät saisi tuohon lautaselle kuitenkin. Ja näin. No niin. Siinä. Siinä on nyt kasa paskaa lautasella. Kyllä on. No ei ole ainakaan paakkusen näköistä tämä. Tämä tuota. Jokohan se olisi sen verran jäähtynyt, että sitä voisi maistella. Otetaan tuosta lusikallinen puuroa suuhun. Oikein semmoinen samettinen. Hyi hitto! Tämmöstä suklaapuuroa. Kenen idea tää tämmönen suklaapuuro? Ja siis... Hyi, tää maistuu... Lämpimänä tää maistuu niinku oikein semmoselle... Tämmönen lämmin ripuli tästä. Hyi. Ei pysty. Minä en tykkää tästä. Minä sen arvasin, että minä en edelleenkään tykkää tästä suklaapuurosta. Ja silloin päiväkodissa pakotettiin syömään sitä. Sanottiin, että sinä joko syöt, tai sinä itket ja syöt. No, niinhän minä sitten tein, että minä söin ja itkin ja oksensin. No, en nyt oksentanut senttään, mutta semmoisen erittäin pienen, mahdollisimman pienen annoksen sitä lämmintä suklaapuuroa sitten siellä. Sitä oli siellä päiväkodissa sitä suklaapuuroa semmosessa boolimaljassa. Siitä sitten sitä boolimaljasta kauhottiin lautaselle ja sitten mänttiin pöyttä syömään. Hyi hitto kun tuo lämmin. Hyi. En mä kyllä tykkää puurosta ylipäätään, mutta sitten vielä, että suklaapuuro ihan... Tämä näyttää vielä ihan kauhealta, se on hyvä yhdistelmä, kun se näyttää paskalta ja se maistuu paskalle, niin onko se, mutta sittenhän se, onko se sitten paskana, ei se nyt ihan paskaa, kyllä se on suklaata, aromea ja jotain, mitä siinä nyt oli, vehnää, mitäs täällä nyt olikaan, vehnää kai se oli, manna suurimo, vehnä, niin. Hyi. Näyttää ihan ärvelliltä. Ja maistuu silleen omalle kohdalle melkein juurikin siltä. No ei kai nyt ihan senttä, mutta... Hyi helve! Hyi hitto! Hyi! Ei siis... Että mä pakko lautaneen työntää naama. Hyi, tää on lämpimänä, tää on aivan kauheeta. Hyi, ei. Kylmänä sen olisi ehkä pystynyt jotenkuten syömään vielä, mutta lämpimänä, niin hyi hitto. To ei missään nimessä, ei, tää on varmaan pönttöön kaadettava ja sitten on siellä ruskeat pöntössä. Tai sitten pitää antaa sen jäähtyä uudelleen ja ehkä sen saapi sitten jotenkuten alas. Niin. Sitten kun nämä tämmöiset suklaapuurot syöpi tässä illalla, niin sitten aamulla on suklaapuurot pöntössä. Hyi, alkaa paha olo tulla tästä. Tää jotenkin tää lämmin tuota... Tää... Ei siis, ei pysty. Hyi. No. Näitähän on erimerkkisiä. Tämä nyt oli kokkikartano ja... Pehmeän suklainen maku. Pehmeän sukkainen maku.
Laktoositonta tämä on kyllä, että sehän on erittäin hyvä ja muuten kyllä koostumus on semmonen, että jos tykkää suklaapuurosta, niin tää kokkikartanon puuro on ainakin semmoista, että tässä ei ole semmosia inhottavia paakkuja, niin se on varmasti hyvä juttu ja ainesosat on aika hyvä. No tuo rypsiöljy on vähän semmonen, että sitä en mielellään, että vois olla jotain voita siinä mieluummin, mutta muuten ainesosa luettelo näyttäisi olevan kunnossa. Ja tämä nyt vaan sitten oli, että kun itse en voi tämmöistä kulinaarista herkkua sietää, mutta jos joku tykkää suklaasta ja puurosta, niin voin suositella tätä. Suklaa. Ai, tää on kuumaa vieläkin! Ja nyt minun piti nuolasta se puhtaaksi.